No niin, hyvää iltaa arvon katselijat. Nyt ollaan täällä ilotulitteiden varastointipaikalla kattelemassa, että mitä meiltä löytyy. Tosiaan en oo alkuvuoteen enkä venetsialaisiin tilannut tän, niin katsotaan näitä jämiä mitä löytyy. Ja ihan ensimmäisenä meillä olisi tossa First Classin suri. Helvetin hienon näköinen viuhka. Ei siinä mitään. Sitten on UVlta vähän kärsinyt Batcho, mikä ei sähköllä lähtenyt, niin se menköön nyt sitten seuraavassa sesongissa. Sittenhän siellä meillä löytyy Finelandia ja Timelessi. Tulee menemään kummatkin, vaikka nyt on vain yksi kappale kumpaakin, niin tulee menemään tuplana UV:na. Sitten meiltä löytyy Spectran Starlight. Komian näköinen kakku sekin. Vajaa 400 rammonen. Tekee ihan hienoa kuviota. Ja sitten on Vox VOX, mikä tulee menemään myöskin tuplana. Sen verran komian näköinen kakku kaikin puolin. Ja. Sitten löytyy pari kappaletta aikaisemmalta varastolta, niin lomatapahtumaa, niin se on kyllä omasta mielestäni hemmetin hieno kakku alkuiltaan johonkin väliin mihin laittoo. Sittenhän meiltä löytyy Pyroadektia tietenkin. Ykkösiä on 1 kappale. Kakkosia on 2 kappaletta. Kaksi kappaletta siinä. Ne tulee menemään sitten samaan aikaisesti tai kummatkin. Ja ne on kyllä kelvollisen näköisiä ja olosia kakkuja ollut, että sen takia niitä on tuplat jäljellä. Sitten mennään isoputkisiin, niin tuossa on Battlefieldia
1 kappale. 2 kappaletta niitä meni viime UV:na. 1 jäi tähelle. 1 jäi tähelle niistä ja sen kanssa niin kaveriksi sitten varmaan menee tuosta seuraavasta rivistä, kun katsotaan, niin joko Freija tai Power King. Ja tuo Power King, niin sehän on sitä vuoden 23 laatua, että se on paljon kovempi mitä tuo uusi Power King, mitä oli sesongissa 24 tarjolla. Niin katsotaan se sitten. Sittenhän meiltä löytyy lisää näitä pikkupatoja. Alien Invasion, johon Briljantti. Sitten tää hassu hauska byrokratian lumihenkilö, mikä on aivan mahtavan näköinen. Omasta mielestä jopa parempi kuin Snowman. Sitten löytyy SR-pyrön Switcher, Pirate ja Johopyron Stardust. Ja Stardust on semmonen kiva pikkupata, mitä tykkää roiskia sitten pitkin alkuiltaa ja on hyvän näköinen ja kaiken muuten puolin hyvä. Sitten on Space Light, mikä kuuluu ehdottomasti omiin suosikkeihin. Todella hyvän näköinen. Tuommoinen reilu puolen kilon skaageni. Ja sitten löytyy Tropicilta Tiger 69. Vaikka nyt laukauksia ei olekaan kuin tuon 69, mutta todella hyvän näköinen tommoseksi pikkuputkiseksi. Ja harmi kun sitä ei saa ennen. Sitten sieltä löytyy parin vuoden takaa ootapa laittaa vähän laatikkoon tuokke päin. Niin, löytyy parin vuoden takaa niin sesongista ostettu SR-puron COVID-19, mitä en oo ihan vasitenkaan ampunut ihan sen takia, että on niin hienon näköinen
pata kaikin puolin. Ja ottaa huomioon mitä tautitilanne silloin oli, niin en oo kehannut ampua. Sitten löytyy siitä alta Vortex 2. Ja senhän varmasti moni tietää ja tuntee, että millainen se on. Efektit siinä on tosi hienoja, on semmoista palluraa ja valuvaa kultaa ja kaikkea muuta vastaavaa. Sitten on tuommoinen tuokin on SR Pyron vai oliko SR Pyron, taisi olla. Ei, kun ei olekaan kuin Tropiikin 325U. Vajaa 500 grammanen pata. Helvetin hieno etiketti siinä ja kaikkea. Tykkään kovasti. Ja videolla näytti todella hienolta. Ja viime UV:na ei tullut sitä ammuttua, mutta tänä vuonna lähtöä. Sitten tullaan tuon noin. On taas First Classia tiedossa. Ja tuo oli nimeltään, en muista mikä tuo nyt oli. Enkä jaksa ruveta kaivamaan, että mikä se oli. Se jäi uudelta vuodelta syttymättä myöskin. Sittenhän meillä on kaikkien tuntemaa Rikeon Auroraa siellä tarjolla ja myöskin Rikeon Chameleonia. Jos joku ihmettelee sitä, että kapteeni Suurleuan kaveri Raikki niin ei osaa lausua sitä oikein, niin se johtuu vaan humalatasosta, ei mistään muusta. Ja siitähän me emme välitä. Emme välitä, vaikka kukkahattu tätä ja oiskin liikenteessä. Mutta sitten seuraavana niin ois Vikings-keppejä. Ja niitähän löytyy yksi, 3, 5, 7, 8 sarjaa avaamattomana.
Sitten sen perästä, mutta ei vähäisimpänä, tulee heti Dominate Sky. Sitten sen jälkeen tulee Full Sky. Sitten tulee After Earth, maan jäljestä. Sitten on Spacea. Ja jänisteinvaasiota. Ai helvetti, nuo on komian näköisiä. Joka pupujussilla punaiset silmät. Niin. Sittenhän oli mahdollista venetsialaistiskiltä ensimmäistä kertaa ostaa tätä Titan X:ää. Tää on ainoa venetsialaishankinta, mikä tuli tehtyä. Ja sitten on Titan 7, on tossa noin pari pussia vielä jäljellä. Mutta nuo Titan X:n kepit, niin ne on vähän lyhyempiä ja lentää matalammalle ja niissä on vielä isommat kuviot mitä Titan X:n. Ei Titan X:n, vaan Titan 7 kepeissä. Komian näköisiä on kyllä. Odottaa, että pääsee roiskimaan niitä UV:na. Sitten löytyy täältä Starburstia. Ja näitähän on 8 kappaletta ja sitten on yksi tuommoinen niihin verrattuna suhnu Johopyron Star Cannon. Starbursti omasta mielestäni helvetisti paljon parempi mitä tuo Star Cannoni oli. Ja niin no, turhapa sitä selitellä. Sitten komppiosastohan löytyy myöskin jonkun verran, mitä ei tullut UV:na ammuttua. Johopyron Night Party. Sitten löytyy First Classin Xappi. Rikeon Exodus. Rikeon Kyttyrä eli Kyttorakki. Ja sitten viimeisimpänä, niin mistä jää finaali puuttumaan, mutta muuta ihan hyvä komppi, niin Yökyttäjä. Sittenhän löytyy tämmöisestä sammiosta, niin täältä löytyy First Classin Gold Blitzia. Nämä on aivan hyviä tötteröitä, samoin kuten nämä Bomberor sortimentin tötteröt ja
Itse on myös tykästynyt helvetin paljon näihin Overload-kaseihin. Ne on vaikka nämä on halpoja ja ei ole 35 grammaa enempää ruutia, mutta nämä on ihan mukavan näköisiä ja kivoja laittaa. Ja sitten kaiken pikkukansan suosikki, tomahawkit. Nää ne on mukavia. On. Mutta sitten toivottavasti Ratialta tulloo vielä noita vinkukeppejä tälle sesonkiin, eli Alarm 6, koska ne, jos jotkut, niin on ostamisen arvoisia sitten myöskin. Kyllähän sudenhuutoa voisi ostaa pahvitukulta, mutta ei siinä ole mitään järkeä, kun Ratialta saa kerta komian näköisiä. Ratialta saa pari pussia samaa hintaa ja vielä jää johonkin pikkupaukkuun rahoon, niin mieluummin ostaa sitten sieltä. Sitten on tämmösiä kaikkia jämäpaukkuja. Aropyllyn Maga Explosionia. On muuten itse asiassa ihan hienon näköinen ilmapommi. Sitten on näitä Geklefontaarneita. Niin on muutama kappale. Sitten on Jenan Draw Bench, ruuvipenkki. Ruuvipenkkikukka. Ruuvipenkkikukka. Suihku. Mikä on ihan hienon näköinen kanssa. Pyromassahan tässä ei. Purihan tässä oli. No eipä tässä näy nyt. Joo. Eipä siinä. Siinä oli tämä esittelyvideo ja jatketaanpa seuraavalla kerralla. Morjesta!